Morjesta! Osalla teistä on alkanut jo hiihtoloma, jonka kunniaksi Galaxy on dropannut Yle Areenaan pari uutta sarjaa. Sieltä löytyy Jamie Johnson ja etsivä toimisto Jyvä ja Pippuri. Jep, ja yleensähän nämä sarjat on siis jo valmiiksi dubattuja, mutta nämä onkin tekstityksellä, jonka takia mä ja Jassu päästään hommiin. Tässä videossa me dubataan toi Jamie Johnson ja se kertoo semmoista Jamiesta, joka pelaa jalkapalloa ja vaihtaa tyyliin koulua. Ja me ei nyt kauheasti haluttu ottaa tästä selvää, koska nyt me dubataan tää ihan sille ilman, että tiedetään sit mitään. Tää eka klippi, mikä meillä on, niin tässä on tää Jamie ja sitten on tää Jamien äiti. Tässä on meidän mama Mara ja Jassu Jamie. Kuule kulta, äiti kävi eilen kaupassa. Ja äiti osti sieltä tosi paljon maitoa. Haloo, mä puhun sulle. Kyllä sama. Niin, että missä ne kaikki maidot on? Mä tein maalin niistä maitopurkeista. Me ollaan puhuttu tästä aikaisemminkin. Jos äiti ostaa maitoa, niin sitä juodaan. Tää on ihan sika vaikeeta oikeesti, kun ei tiedä yhtään mistä mä oikeesti puhuu. Miten ne on menossa? Jamie? Toi on semmonen. Tried him before, but it went straight to voicemail. The whole point of us moving in here was to make a fresh start. Me oltiin aika, reinit kaikessa aika lähellä. Maispurkkeja ei näkynyt. Eikä kuulunut. Mikä tää vastaus on? Älä multa kysele. Ei saa luntata. Mut kun mä tarvin apua tässä. Niin mutta mä en osaa nää, sä et. Opeta. Entä jos mä annan sulle varaa? Kuule, äiti opetti mua just eilen, että toi on väärin. Rehellisyys maaperiin! Nyt on kyllä huukallaan kaikki niinku oikeesti. Apua, tää on niin haastavaa! Siis ihan sika hauskaa, mutta siis apua kuinka jännittävää. Kai sitä että nämä meidän versiot ei mene sinne areenaan, vaan tää niinku ihan sarja pysyy siellä ihan omanaan. Sitähän ei koskaan tiedä! Et ei silleen niinku paineita. Ei puhu koulusta yhtään. Vähän kaukana opin tässä. No, snadisti, mutta äänen painot oli varmaan aika sama. Niin. Tää on vähän tämmönen... jännittävämpi kohtaus. Äkkiä kotiin! Kato, ku sä oot niin ihana, mut ku mä en pessy hampaita. Oikeesti nyt ällättää. Tiedätkö sä, tää ei nyt vaan onnistu. Mitä Jamie näkikään? Mitä äiti luulikaan näkemänsä? Ei kun, se menee niinku futispelejä päässä. Mut ei mä tiedä, mitä noin sanoo. Ei nää puhuttais mitään. Nyt. Ei se puhunut vieläkään mitään. Tää! Me tehtiin parempaa työtä kuin nää teki oikeesti. Ei ne puhunut mitään! Tai mutta... ne puhuu, mutta ei, niinku saa, ei kuulunut. No ihan hyvä. No, Jassu, mitenkäs meidän suju? Mulla ei ollut kauhean suuria odotuksia. Tästä niinku NS-toteuttamisesta. Tasosta. Niin, tästä. Mutta tää oli hauskaa. Niin oli, ihan superhauskaa. Musta tuntuu, että meidän pitäis varmaan sunkaan dupata kaikki Ylen materiaalit. Ottakaa tästä kuppia. Hei, pikku kakkonen, 6:30, kaikki lähtee. Uutiset! Uutiset! Me aletaan työstään tätä täällä ja te menette kattoo nämä uudet sarjat. Eli viettäkää hyvä hiihtoloma ja nähdään taas ensi videossa! Moikka! Moi!